Tehdäänpäs tänään vähän tämmönen nostalginen video, ketkä ei tiedä mistä mä oon. Mistä mä oon tullut ja mitä mä oon, niin mähän oon syntynyt ja asunut aina Jyväskylässä, mutta Keltinmäestä on alun perin. Köhnyöllä itse asiassa ihan pikkupoikana asunut, mutta Keltinmäessä asuttiin, jos meidän iskä rakenti omaa kotitaloa itse, niin me asuttiin Mäyrämäessä. Tultiin tähän Mäyrämäkeen. Mä näytän mistä mun reeniura on saanut alkunsa. Mä aloitin autotallissa reenailemaan. Jossain puhunutkin somessa siitä, että autotallissa alkoi podailut iskän tekemällä penkillä ja käppäreillä, niin näytetään vähän ja muistellaan tänään sitä silleen. Hauska tehdä tämmönenkin pätkä. Ja sitten tehdään silleen, että mennään tuohon Valorinteelle, missä mulla yläasteiässä niin kuin ekaa kertaa kuntosalilla alkoi reenit, niin mennään siihen reenaan. Mä oon silleen on-off-tyyliin käynyt siellä ja mulla on kertakäyntä, josta on käynyt tuossa keskustasalilla ja PTV Kymillä välillä ja PTV Kymillä tee edelleen ohjaukset, eli sieltä en ole mihinkään hävinnyt, mutta nyt on tosiaan lomalla ollut, niin täältä mä oon kotoisin Lahokan tieltä, Mäyrämäestä. Täällähän on tullut Mustalampi, tää uusi alue. Mutta tää loppu ennen tää tie tähän kääntöpaikkaan. Siinä on meitsin kotitalo, lapsuuden talo. Sieltä tulee joku takana, ajetaan parkkiin vaikka tonne jonnekin. Siinä autotallissa alkoi murreenit. Mä ajan lenkin tosta. Tää uusi aluehan on tullut tähän jälkikäteen. Sillä lailla, tossa tuli nyt auto perässä, niin ei voinut pysähtyä, heitetään lenkkiä ja jätetään uudestaan tohon. Niin tähän on tullut tää Mustalampi ihan uutena tohon, mutta silloin kun mä tuossa asuin, niin meillä oli niinku linkin päätepysäkki ja kääntöpaikka tuossa meidän talon vieressä. Lahokantie 2 oli missä mä asuin. Ja ennen kuin meidän porukat erosi, niin siinä tuli asusteltua ja täällä autotallissa mä kävin, näytäpäs tonne päin nyt. Tuolla tosiaan autotallissa aloitin podailemaan ja siellä oli iskän tekemät käsipainot ja penkkipunnerus. Ja mä vein aikanaan ne käsipainot kaikki Valorinteelle, niin vaihoin niitä kuukausimaksuihin, mutta joku venäläinen perhe tää sitten osti, kun meidän vanhemmat erosi. Mut siellä autotallissa peräällä meitsi silloin aloitti podailemaan. Talo on vielä ihan saman näköinen kuin ennenkin. Mä itse asiassa katsoin, että tuossa on tän talon takana oleva talo oli myynnissä nyt. Siihen tuli joku semmonen parantola yhtäkkiä jollekin. En mä tiedä, oliko se joku tämmönen päihderiippuvaisten tämmönen parantola sitten tähän asuinalueelle, mutta se on nyt myynnissä se. Tää oli ihan kiva alue silloin aikana ja varmaan vieläkin on ihan rauhallinen. Tosi vanhoja talojahan tässä on, mutta alueena oli kiva ja viihtyisä. Ja mä muistan, kun tuolla oli kasvimaa, niin me käytiin sieltä aina varastaa marjat ja porkkanat kaikilta pentuna, niin sitten nuo aina kiukutteli nää. Tässä asuu näitä, ketkä piti niitä kasvimaita, niin ne aina möykkäs meille, kun me vetiin sieltä niitä tuotteet tuoreena. Syötiin niitä. Se oli tuolla jalkapallokenttä. Semmonen hiekkakenttä on tuolla perällä. Siellä oli aikanaan joskus ihan maalit ja pelejäkin, mutta nythän se on niinku ollut ihan paskassa kunnossa, ei sitä silleen huolehita. Kotalammen kenttähän on kunnostettu. Tässä asuttiin ja tässä asuu veljen kavereita ja veljen toisen pojan kummi, tai yhden kolmesta kummia. Mä oon kans kummi se. Tää on nyt myynnissä tää talo. Tunnistin heti tosta väristä, että kukaan muu ei maalaa vaalea siniseksi täällä taloon. Katseltiin noita uusia asuntoja, kun ollaan muuttamassa. Niin mennään Valorinteelle päin ja käydään siellä kahtoo vähän reeniä. Ja tehdään siitäkin semmonen muistelmavideo vähän, että tehdään reeni, kuvataan, mä kerron reenistä ja kerrotaan vähän miten siellä on mennyt ja miksi on käynyt siellä. Ja tässäkin asuttiin, silloin kun meidän porukat erosi, niin tässä reunassa asuttiin tässä Mäyrämäentien kupeessa. Jonkun aikaa ennen kuin muutettiin tuonne Ylämyllyjärvelle meidän isken kanssa. Sitten muutin tuonne Kelion suunnalle siitä aikana. Ja välillä mentiin Keltinmäkeenkin takas, mutta se ei sopinut omalle mielenterveydelle. Sillä oli semmosia naapureita, että
ei olisi päättynyt hyvin se homma siellä, jos olisi jäänyt asumaan. Mutta sitten asutaan Kelion suunnilla asuttu nyt. Ja nyt on vähän suunta taas vaihtumassa eri puolelle Jyväskylään. Sieltä on alkanut meitsin reenit ja aikanaan mä Valorinteellä aloitin käymään, kun Kilpisen yläasteella kävin Keltimässä. Mä kävin ala-asteesta Kilpissä yläasteen. Siinä on se Valorinteen semmonen legendaarinen voimailusali vieressä, Kelion viestin sali nimellähän se on virallisesti. Niin se on varmaan, olisiko se jostain 60-luvulta ollut se sali jo siinä. Varmaan ainoita kuntosaleja Keski-Suomessa, mitkä on niinku velattomia eikä tee persnettoa koko ajan. Niin mennään sinne podailemaan. Siellä mä kävin varmaan 10 vuotta. Ja oikeastaan se syy, minkä takia mä sieltä vaihoin aikanaan pois, oli ihan se, että siellä on sisäilmaongelmia ollut vähän. Nythän sinne on ilmanvaihtoa tehty, mutta siellä oli, taisi olla ihan homeettakin välillä, niin mulla tulee noita astmaoireita niin ilkeästi välillä sitten, kun on kosteutta ja tommosta, niin mulla lämpö nousee reenin jälkeen, kun mä sitä happea hengitin siellä. Mut siellä oli meillä semmonen hyvä kaveriporukka, ketä reenattiin. Meillä oli semmonen hyvä kaveriporukka siellä ja aina me oltiin aamulla siellä melkein joka päivä jotakin paskaa jauhamassa vähintään. Ja se oli semmonen kiva muisto nuoruudelta, kun pääs niinku reenailemaan sinne hyvässä hengessä silleen tutulla porukalla, niin se oli siistiä. Mitä vittua täällä on tapahtunut? Täältähän ei muuten pääse enää edes Valorinteelle. Ennen tossa, missä oli Kukkumäen tepoli, niin siitähän pääsi Valorinteelle suoraan. Eli siitä pääsi tosta risteyksestä, jos Jyväskylästä ootte, niin mut nythän tuolta pitää vissiin tuolta Keljantien kautta kiertää ilmeisesti, jos mä oikein käsitin, tai tuolta niinku Hippoksen kautta. Et tuo vetty, kun tuli tää Novaa sairaala, niin vetty umpeen tää. Ei oo tepoilija enää tossa. Se Valorinnehän on tuolla niinku vähän tuolla sisäpihalla ja se on semmonen, missä välttämättä Jyväskylässäkään asuneet ei ole moni käynyt, mutta se on edullinen sali ja varmaan vieläkin parikymppiä, 25 ehkä kuussa. Ja mulla ei ole nyt sitä kuukausikorttia, mutta mulla on kertakäyntejä sinne, niin hyvä sali on. Ja täytyy sanoa, että sielläkin, vaikka ne on ikivanhoja ne vehkeet, niin parhaat laitteet mitä on jaloille varsinkin tehnyt. Ei missään ole niin hyviä, ne Davidin vanhat laitteet. Ja siellä on tehty kuule kovia tuloksia, vaikka nykyään en ole enää hirveen vahva, kun en ole niin rasvasessa ja läskissä kunnossa. Kyllähän se läski ja massa tuo sitä voimaa ihan hirveesti. Varsinkin kun nuorena oli niinku nivelet vielä terästä ja oli semmonen venyvä ja vetreä ukko, niin nyt alkaa vähän liikuntavuodet ja riuhtumiset ja repimiset painamaan, niin se ei ehkä niin enää voimaile, ei ole semmoista egoilua. Se, mutta nuorempanahan se oli semmoista runttaamista ja ryskämistä, mutta silloin se rauta liikkui ja silloin tykättiin repiä rautaa kirjaimellisesti. Ja siellä on tehty kuule varsinkin Anssin kanssa niin semmoisia tuloksia, että ei ole monikaan tehnyt. Ainahan siellä oli niitä jätkiä, ketkä sanoi, että myökin nostettiin nuorena enemmän, mutta ei siellä varmaan Kaikkosen veljekset on semmosia, ketkä on oikeesti kovia rautoja nostanut ja jotain ihan maailmanluokan voimannostajia on tullut. Saarisen Jykä oli helvetin vahva aikanaan, kun se kävi siellä. Mut silläkin pumppu petti sitten suht nuorena ja en tiedä syytä sen kummemmin, mutta siellä on muutamia jätkiä ollut semmosia ihan saatanaan vahvoja, niin kun, että jos itse kokee, että on ollut kohtalaisen vahva nuorena, mutta en ole lähelläkään ollut semmoista ikinä, enkä yrittänyt ollakaan, mutta oli hurjia ukkoja aikana. Ja sieltä on Ekin kaverikin, eikös tuo Savolaisen Jykäkin, mikä siellä Australiassa asuu, eli mun isän kaveri on sieltä aloittanut reenit, ja sehän oli ihan kansainvälisestikin menestynyt kehonrakentaja, jossain autokolarissaan se vissiin kuoli sitten, mitä Ekin sanoi. Mutta mun isä on aloittanut kans Valorinteellä reenaa, sehän on Kukkumäestä. Kukkumäen karjuja kanssa, se on sieltä lähtenyt tuolta, tai kun Kypärämäestä siis tänne Kukkumäkeen tullut, ja täällä on käynyt samojen kavereen vanhemmat oikeastaan reenailee nuorempana, ja me ollaan sitten siirrytty tähän semmoinen sukupolvenvaihos hauskasti, mutta tää herättää hauskoja muistoja silleen, ja Valorinteestä ei silleen ole kuin kivaa sanottavaa.
siellä on semmoinen oma piiri ja siellä on ne papat, mitkä istuu luultavasti nyttenkin, kun mennään sinne. Toivottavasti siellä on jotain niitä samoja kivoja ukkoja, mitä oli niitä vanhoja silloinkin. Onhan se selvä, että kun mennään salille, niin ainahan siellä on joku perkele, joka muuturistelee eikä tykkää susta eikä tervehi. Ja se kuuluu elämään ja mä oon ainakin hyväksynyt sen silleen, että kaikkihan ei mustakaan tykkää, kun mä oon persoonallinen ja erilainen, mutta enpä ole ainakaan semmonen mikkihiri, että kirjoittelee sitten netissä tai puhuu selän takana ihmisistä, vaan tehdään ihan videolle ja tehdään näitä, eletään niin kuin puhutaan, niin käydään tossa. Tässä on muuten Kilpisen yläaste. Tää on tuossa Valorinteen lähellä. Tässä mä oon käynyt koulu. Olin vähän vöhöttäjä yläasteella ehkä. Täällä on Kisutiellä. Aika kova vöyhöttäjä oli yläasteella ja ammattikoulussa vähän viisastui ja sitten tuli semmonen laiskotteluvaihe ja sitten jossain vaiheessa otettiin niskasta kiinni, mutta siinä on käyty koulut ja tänne on päädytty podailemaan sitten, mutta se on semmonen, mä muistan aikanaan kun podilehtiä meidän ukko aina kävi ostaa jotain, RL:ltä sai jotain podauslehtiä. Siellä oli jotain Kolemanin kuvia, kun se reenailisti katsoa, että katsop sen, että tässä on riskinnäköinen jätkä. Että sitten siitä innostui itsekin jossain vaiheessa, meni autotalliin, että vitsi, koitetaan myös vääntää vähän haukkareita, että tämähän on siistiä. Siitä se lähti se homma ja nyt on samalla tiellä oltu. Mä aloitin varmaan 12 vuoden iässä reenaamaan, nyt 34. Kuntosalilla siinä 3-14 paikkeilla aloitin 7-luokalla käymään. Ja tässä on Valorinne. Tähän on tullut hieno jollakin uusi talokin. Käydään kattoo, onko täällä minkälaista populaa. Tää on vanha rakennus. Käydään podaat, tehdään työntäviä vähän. Kerrotaan vähän mitä tehdään ja miksi tehdään. Ja sit vähän esitellään salia ja kerrotaan vähän jotain vaikka tuloksia mitä on tehty. Ja semmosta. Aika siistiä tulla tänne pitkästä aikaa. Tulee aina semmonen nostalginen fiilis tästä, että mitä oltiin silloin nuorena joskus. Se oli huoletonta aikaa silloin. Nyt on vähän enemmän elämän vastuuta ja tavoitteita, mutta aikansa kutaakin. Se oli siistiä silloin. Mennään vääntää tonne. Tässä on tanssisali yläkerrassa. Siinä pidetään jotain potkunyrkkeilyhommia vissiin. En tiedä onko korona-aikaa nyt ollut, mutta tuolla oli aina pikkujoulut ja siellä vettiin märkää silloin nuorempana. Ja tuolta mennään salille sisälle. Tässä on niin kuin jotain tanssitunteja, pidetään zumpaa ja jotain jumppaa. En ole käynyt niissä kyllä, mutta meillä oli tataamikin tilattiin, jos me käytiin kaverin kanssa tuossa myllyttelee välillä aina reenien jälkeen vähän. En tiedä onko siellä enää kukaan käynyt sen, kun mennään reenailemaan. Tehdään työntäviä tänään. Ja mä teen reenien alkuun aina silleen, kun mä teen niinku se jakoo silleen, työntävät vetävät jalat. Niin aina reenien alkuun teen pohkeita ja vatsoja yhden liikkeen. Otetaan tässä prässissä tälle seistin tehtävää koneetta. Niin 4-5 settiä siistillä tekniikalla. Kuvaillaan nyt nekin, tehdään semmoinen koko pitkä reeni tavallaan tähän, että päästään kertoon. Ja sitten tehdään työntäville, siinä on 6-8 liikettä, vähän fiiliksistä riippuen tehdään punneruksia, raskaita, sitten vähän eristävää liikettä ojentajalla ja olkapäällä. Työntävien reeni mä teen silleen, että mä rintaa reenaan vähemmän, koska se on vahva lihasryhmä. Olkapäitä, vipareita vähän enemmän, sitten punnera ylöspäin, pari eristävää liikettä ojentajalle. Mutta aloitetaan vinopenkillä, tehdään tähän alkuun nyt pohkeita ja vatsoja. Tehdään rassissa pohkeet. Tuossa on tommonen vatsakone. Hyvä. Otetaan siinä, että yleensä mä teen jotain jalannostovariaatioa, mutta mä en silleen lyö lukkoa, että mitä mä teen pohkeille ja vatsoille. Mä koitan tehdä vaan raskaita sarjoja sen 4-5 ja hyvällä kontrollilla ja tuntumalla. Mutta ruvetaan lämmittelemään ja kuvataan työsarjoista kohta. Painolla nyt ei sinällään väliä, kun tällä ei tule tehtyä, mutta koitetaan toistoalue hakea silleen, että 10-15 välille. Tosi siistejä hyvällä venytyksellä ja supistuksella tulee. Sitten jää heti liikeparina
vatsat tuossa koneessa sitten lyhyellä levolla ees taas. Periaatteessa kun toinen tekee, niin toinen lepää. Eli vatsat, pohkeet vuorotellen 4-5 kertaa. Otetaan parista setistä siihen vaikka pätkäni. Tää on tämmönen vähän niinku alkulämpää. Sitten mä sanoin, että vatsoille nyt riittää semmonen ylläpitävä reeni, koska se nyt ei ole mikään huono lihasryhmä itsellä, mutta pohkeet saadaan vähän jotain reeniä verta sinne. Ja toistoa, eikä mitään pomputtelua. Mennään takaisin tuohon. Eli periaatteessa kun se kasetti ei ihan loppuun tarvii mennä, mutta se lepo on niin lyhyt, niin se painaa. Eli tässä 10-15, tuossa 2-13. Pitoakin väsyy aika äkkiä. Alussa tuntuu, että sitä ei saa painaa, kun tekee pienemmällä ja puhdistaa, mutta tolleen mä oon saanut ainakin omia paskoja pohkeita parantaa, että ei vaan pomputa, vaan puristaa. Se ekasarja tuntuu, että siinä vähän löysät pois niin kuin, ja sit se rupee painaa se pitoa, niin se on tehokas. Tuo pari vielä, mutta en otaisi kuvaa. Tuo 4 settiä tehty tuossa. Tehdään tuota vinopänkkiä smithissä ja sitten pystykullarista smithissä. No oikeastaan ne mitä mä pystyn tuolla vammautuneella niskalla tekemään. Piikikipunnerusta pystyy tekemään vipuvarasia, mutta täällä nyt ei ole kuin käsipainaa ja sitten tanko ja smithi. Ne tehdään smithissä.
vinopenkkiä, pari raskasta sarjaa, sitten pystypunnerusta pari raskasta. Mä oon nyt pystynyt tekemään vinopenkkiä tangolla ihan ok kuormaa saakka. Mä oon laittanut silleen, että se kumi keventää vähän siitä alalta, semmonen ihan ohut musta kumi. Se ajatus siinä on se, että se vie sitä painetta täältä, kun tästä tänne mun rintaan niin kuin toimii, eikä olkapäät, että se pistää niin paljon. Niin mä jätän vähän rinnasta irti kellutaan, se ei purista ylös. Ja se kumi vähän auttaa siihen. Mutta ei seurata voimannosto ykköstä, vaan koitetaan hyvällä tekniikalla reenata sitä rintaa. Ja huomioiden se, että mulla on kuitenkin se iso vamma taustalla tossa. Just tossa eilen mietittiin, että vuosi, niin mikä oli 2019 joulukuussa yhteydessä, niin mä en pystynyt edes hellaa pyyhkiä vasemmalla käellä, mulla ei soinut käsiä. Mä käytiin sillä Taimaassa, niin mulla on surkastunut koko vasen puoli pois yläropasta, kun se painoi niin pahasti tuonne C6-C7 väliin hermoon niin kauan, että tuli pysyvä vaurio. Mutta nyt pystytään reenaamaan, niin tehdään mitä pystyy. Eli mä laitan tämän kuminauhan täällä. Viimeksi kun on tehty video työntävistä, niin mä tein PTVllä, niin mä laitan tavallaan kaksin kerran tämän ohuen kumin vielä, mutta nyt mä laitan yksin kerran, eli se keventää vielä puolet vähemmän. Se nyt on joitakin kiloja täällä alalla, mutta tässä ylällä kun tanko on, niin sehän ei paina mitään. Eli se ei kevennä ollenkaan sitä, niin kuin, tai siis ei ota painoa pois ollenkaan sitä, mutta käytetään tämmöistä siinä, se vähän helpottaa sitä mun vamman kanssa tekemistä. Niin. Ja sitten vähän säästää sitä olkapäätä, niin tää on ollut hyvä. Mä tein ilman tota kumia samalla kuormalla, välillä vähän lyhyempiä tietenkin, niin mulla oli aina illalla sit tuo niska niin kipeä, niin tää on tehnyt se, että se ei pahasti mennyt. Pystaris, mitissä ja vinopenkki, kun tehdään, niin laitetaan tuo siihen. Tää on hyvä vinopenkki. Tähän on tuotu uusi pinnalle. Mä tein silloin junnuna niin kaikki parhaat tulokset tälle, joskus kymmenisen vuotta sitten, niin paras vinopenkki ikinä. Tää on tämmönen, että sä saat hyvin jalat tuettua maahan. Tää on hyvä asena, jos semmosia ylikorkeita tai matalia, niin kuin joka paikassa on nykyään. Tää on tämmönen pieni ja sopiva, niin saa hyvää lapaa tuolla. En oo tässä smitissä tehnyt aikoihin. Ruvetaan lämmittelemään, haetaan sarjapainoa. PTVllä nyt on tehnyt silleen, se on 2-5 kelkka, niin siinä on ollut levyinä mun mielestä se satane. 2-20 ja 10, eli siinä on ollut 125 painoa, kun mä oon tehnyt. Tää on varmaan parikympi tanko, niin lähdetään lämmittelemään ja katsotaan, millä sehän tehty. Se on varmaan olettaa, että täällä oli joku 18-20 kiloa tää kelkka, niin varmaan siinä 4-50 välillä per puoli. Eli 100-110 kiloa, niin sillä tehdään sarja. Mut lämmitellään tässä vähän se, tunnustellaan. Hyvän tuntunut smitti tässä vaan välillä se, kun jotkut teki jotain ihme. En mä tiedä mitään ne teki, ne paukutti penkkiin tätä, niin tää tanko oli välillä ihan kiero. Sitten nämä putket vääntyi, niin miettii joskus, kun teit samalla nuoremmana, että vittu kun painaa, niin kierrot putket, sä työnnät niitä vasten silleen. Ei ihme, kun olkapäät ollut paska. Huomasin tässä just, kun mulla tonne se, mun mielestä se on medialisermo, mihin se mulla vielä niin eniten painaa, niin mä ruvennut nyt tekemään nyt vähän, kun mulla on tuo puristus toimi näissä kolmessa sormessa, niin mä ruvennut tekemään rannekääntöä, niin se on vähän ehkä ärtynyt siitä. Mä huomaan, kun mä käännän tälleen, näytäpäs tuohon, kun mä en niin kuin jännitä rintaa, mä käännän, niin mulla se, mä käännän rannetta, niin mulla jännittyy rintalihas. Se painaa, kato sinne hermoon, kun se kiristyy. Sillähän se varmaan alussa, kun se täältä veti ojentajan pois ja tän lähti, niin mä en tiedä, onko tuo ollut hyvä juttu tuo rannekääntöhomma. Kertokaa joku osaava, jos tiedätte noista hermoradoista enemmän. En muuta kuin siitä kuntoutuspuolesta itse tiedä, mutta mitä tuohon kannattaisi niinku tehdä? Tavallaan, kun auttaisiko se joku faskia hieronta, sitä on tehty ja hierottu välillä. Mutta se nyt tuntuu, kun mä oon niitä forkkoja vähän nitkutellut niinku kuntoutusmielessä, niin tuntuu, että se on ehkä pahentanut. Lämmitellään tällä nyt pari nostua. Thank you.
otan tolla nyt. Katsotaan miltä se tuntuu, se on tosiaan vaikea noita toistoja arvioida. Tuo kumi keventää nyt huomattavasti vähemmän, kun se on tää yksi kumi teidän niinku tuplana. Se on kun mä lähden laskemaan, niin sit se ottaa enemmän kiinni siihen. Puilataan hetki. Katos, mä näytän, täällä on tämmönen vanha ja Podarre treenipäiväkirja. Voi laskea toistot ja sarjat. Tässä on ollut se rajoitettu, sit se sarjapituus on 10. Että ja liikevalikoimatkin sit ei voi montaa liikettä olla. Tuossa on nyt 10 liikettä pystytty per reeni tekemään. En mä tiedä minkä takia tuo tässä on, mutta lasketaan tuolla pientä reenipäiväkirjaa. Huilataan hetki ja koitetaan. Joutuu vähän tunnustelemaan nousemaan noissa painoissa, kun tavallaan se voimataso tulee jo takastosta. Koko ajan vaikka se kunto kiristyy, koska siinä on sitä lihasmuistia niin paljon, tai lähellekään sitä mitä mä oon tehnyt. Tää on vielä kaukana, mutta siihen nähdään, kun mä aloitin tekemään, kun tää niska meni, niin mä tein pienemmällä painolla kuin Anu, ja sitten oikein vittu, ei tiedä, että itkikö reeni jälkeen vai mitään, ei niinku toiminnattu. Huilataan hetkiä, koitetaan nyt tuolla. Siinä on niinku 120 ja tuo kumi ottaa vähän rinnalta pois. Tosiaan vinopenkin teen, kun koitan tuonne kaulasuuntaan laskea ja vähän tuon hermovamman takia, niin kellutetaan se 50 senttiä irti tuosta rinnasta ja puristetaan ylös. Puristetaan kunnolla ylällä, et ei rytkytetä silleen kuin nuorempana, että se joutuu vähän tekniikkaa muuttamaan. Lähdetään tekemään ja katsotaan meneekö se ihan vituiksi. Mutta mahdollisimman siististi, mahdollisimman raskaasti, se on periaate. Pari senttiä. Tässä on eka. Se on raskaampi kyllä, vaikka tuo tanko ei kevyempi, mutta tuo on raskaampi paljon kuin PTV. Ei sillä, koetaan sillä ottaa toinen kohta. Jää vitoseen siististi, mutta mennään sille. Tehdään silleen, että jos se jää liian lyhyeksi tuo toinen, niin puotetaan. Otetaan silleen. Huilataan, mutta tässä se tulee 3-4 minuuttia lepiä. Ja Anu voi vetää limppua pois siitä sitten. Tai mä nappaan, niin sä voit kuvaa. Se on se periaate, että mä en mitään pakkotoistoja enkä silleen erikoistekniikoita tee reeneissä enkä mitään supereita sen kummemmin muuta kuin vatsoille ja pohkeille liikeparina, vaan se on nopea. Niin mä alan tehdä suoria sarjaa itse ja siistillä tekniikalla, mutta tossa pysyy ihan striktinä tuo, että se jättää rinnasta irti ja hyvää puristus ja kontrollia. Tuntuu ihan hyvältä. Vähän ehkä tuntuu, että tuolta oikealta, Anukin sanoi, että se vähän niinku kuulostaa, että se hankaa. Ei se mitään, tulee vastusta saada. Sama paino, se jää varmaan siihen nelosen ja kutosen välille, katsotaan miltä se tuntuu. Ja mä nappaan itse levyt tuosta pois. Ja mä teen silleen, että kun mä puotan, teen pudotussarin, niin mä en niinku ryskytä toistoja lisää, vaan mä koitan rutistaa entistä enemmän ja pysäyttää. Ja niin mä koitan saada semmosia täydellisiä toistoja niin paljon kuin pystyy irti siitä. Koitetaan aikana, mitä tällä tulee. Liikaa tänne ehkä tuota. Uskon tää venyttää vähän sinne. Nyt otetaan sille pysäällä. Noin vaan sinne. Joo. Pien käytävä, niin ei mahu kulkea takaa. Nyt koitetaan ottaa vielä siistimmin.
Eli kaikki semmoinen liike-energian bossi. Tehdään pystypunnarusta, ojentajaa, vipaareita. Toteutetaan se pystari tuossa Smithissä seuraavaksi. Sitä en ole tehnyt tässä Smithissä varmaan 10 vuoteen, niin joutaa ehkä vähän hakemaan kuormia, mutta ihan ok. 120 pari hyvää sarjaa. Sama viritys, kuminauhakevennys tuohon, ottaa vähän siitä rinnoitesta. Ja kannattaa koittaa, jos on olkanivelen kanssa jotain hermohommia niskossa, niin se vie vähän sitä painetta sieltä venytyksestä. Mun mielestä vaan hyvä idea, kun puhutaan. Halutaan sitä rintalihasta tai olkapäätä aktivoida sille. Ja vapaalla painollahan nuo nyt ei toimi nuo kumihommat, mutta laitteissa ja smiteissä ihan käteviä. Ja jaloille hakissa ja prässissä voi laittaa jäykennystä tai kevennystä. Vähän sitä voimakäyrää muuttaa silleen, että se ei ole niin repiivä alalta, mutta se ylällä on se paino käsillä, eli saadaan voimakas supistus. Ja täällä, missä se on tavallaan loukkaantumisaltteen, niin se ei ole niin kovaa. Se on hyvä nämä samaa kuin nämä penkit on ihan kierroja nämä nojaa. Nämä oli jo silloin, mä muistan aina, että se oli hirveä asettelu. Nämä penkki on suorassa, mutta nojaa kiertää kupporaan terään. Lämmitellään tässäkin vähän, haetaan sitä painoa nyt, se on tehnyt hetkellessä. Asaahan ei se paino ole tärkeä, sitten merkataan mitä on täällä tehty jo. Mitä on tehty eri salilla, näitä laitteita ei voi vertailla kuitenkaan. Vapaita painoja pystyy vertailemaan. Merkataan valorinteen painot ja merkataan sitten muiden salien painot erikseen. Otetaan tällä tosiaan nyt sarja. Nää nyt 40 per puoli, jos tanko on mitä on. No Smithin tangotkin on joissakin, että se saattaa olla 30-40 kiloa tanko, mutta se ei silti paina hirveästi, kun se liikkuu niin sulavasti. Mutta ketkä on reenannut valorinteleen tietää, että nää vähän ehkä kitkaa nää vehkeen. Kokeillaan tällä tota. Se ei välttämättä tarvii tulla kuin johonkin nelosen ja kasin välillekin siistiä. Olkapäälle mä oon yleensä tehnyt sen verran, että on kestänyt. Tehdään yksi semmonen raskas ja pudotus. Vinopenkissä mä oon yleensä ottanut se kaksi suoraa sarjaa, niin otettiin toiseen pudotus, kun jää vähän lyhyeksi. Mut koitetaan ottaa tällä, niin katsotaan mihin se tulee. Ei se mitään, se on ihan hyvä, että tottuu vähän tommoseen raskaaseen kuormaankin. Sillä ne rupeaa keveenemään. Näissä on suht turvallinen tehdä. Se on kivaa kuitenkin, että nyt ei tunnu, että tuo olkapää puutuu. Pystyy tekemään ihan ok. On kuitenkin ihan hyviä kuormia silleen. Alkaa olla. Tuntuu yllättävän hyvältä ottaa vaikka nojaa tommoseen pitoseen kutoseen sarjat. Niin toinen setti ja sitten tullaan alaspäin. Joku näistä vaan viehättää näissä vanhoissa laitteissa. Vaikka tääkin on varmasti kierrotanko ja tuo tuntee tuo kitkaa, mutta silti se tuntuu vitu hyvältä jotenkin. Vaikka se kitkaa, niin se liikkuu silleen, että se ei mene silleen tökkimällä. Ja moni smitti on nykyään, kun ne on vastapainotettuja. Ja PTVllä on ihan hyvä smitti jämäkkä. Sekin pitää aika kovaa rohinaa, mutta se tuntuu hyvältä silti. Tämä on melkein vielä parempi. Tämä on tämmönen tosi niin kuin semmonen rujon tuntuu, niin kuin otat sen, niin se tuntuu, että se on semmonen, kun sä nostat koko saatanan kelkan, tuntuu siltä.
Sitten kun sä lasket, niin se tulee silleen tasaisesti, että se tuntuu hyvältä työntää. Ja nyt on kivaa tehdä, kun tuo alkaa nyt ole parempi. Muuten sitä lukuun ottanut, kun sanoin tosiaan, että kun rannetta kääntää, niin se painaa tuonne hermoon vähän, että tuo rinta ottaa osumaan. Mutta käytännössä se raskas osuus mun työntävien reenistä on tuo vinopenkki pari settiä, pystypunnerus pari settiä. Jos mä käyn PT-verä, mä teen viikinkipunneruksen ennen vinopenkkiä. Se on ehkä vielä parempi tehdä mun olkapäälle tuolle, kun se saa vähän sivulinjasta. Siinä voi tehdä vielä raskaammin, mutta vähän kun tulee tangolinja eteen, niin sehän on luontaisesti heti raskaampi tehdä. Että se viikinkipunnerus antaa mahdollisuuden tumpata vähän isommalla painolla. Just silleen, että pitää hypätä, että sä oot tullut telineen. Loppunut ennen reeni. Sitten kun otetaan tällä vielä jarrutella. Siinä oli hyvä, se jäi 4.815 se viimeinen. Ei tullut. Tässä on niin. Hän jää vähän liian alas. Sitten tuo menee niin ylös, että mä joon niinku kurot tässä, niin ei saatana sitä saa telineensä. Mutta joo, neloset vitosta liian lyhyitä pääosin tehdä tuommoista bodyreeniä, mutta tuntuu tosi hyvältä tuossa olkapäässä nyt, niin saa hyvän paineen. Toissa päivänä on tankattu, eilinen oli päättynyt. Hyvä paine. Tehdään vähän niitä ojentajille eristävää. Tehdään tommonen narulla, mutta tehdään vähän niinku perse pystyssä, rinta pystyssä, niinku kickbackinä ojentajille. Kunnon rutistuksella pikkupainolla. Sitten tehdään perus pushdownia kahdella. Niissä tehdään 2-3 raskasta sarjaa, varmaan 3. Ja semmoista volyymireeniä pari minuuttia leposarjan välissä, mutta nyt otetaan vähän niin kuin pumpataan sinne ojentajaan verta tässä välissä. Sitten tehdään taas semmoinen moninivelliike. Luultavasti jotain kapeita tai timanttipunnaruksia loppuun, pari jotain rest-pausesarjaa tai dippiä. Tai. Sitten pipareita, vähän semmoista ehkä erikoistekniikka tynkää niissä, sitten saadaan verta tänne sivulohkoon. Mutta hyvin yksinkertaista reeniä. Tässä tehdään vähän tälleen vähän eri lailla kuin yleensä tehdään, ettei niinku tehdä sillä lailla voimalla sitä, vaan tehdään vähän niinku kickbackinä tää enemmän tänne kunnon rutistuksia. Mullahan tuo vasemman ojentajan pitkä pää vielä semmonen, että se niinku ei hermota. Mä en pysty pää yli ranskalaisia tekemään, se niinku kuolee tuo mun käsi alle, mutta mä oon huomannut, että on kickbackin, kun mä teen silleen perse pystyy avaamaan rutista, niin mä saan tosi hyvin tuonne pitkään päähän se. Mä otan kunnon venytyksen ja rullaan tänne ja sitten rullaan auki, niin mä saan sillä sen tuntua, ja se on ruvennut herää tuo ojentaja tuo, mihinkä se hermo paino, niin tuon tavallaan se ojentajan pitkälle päälle semmonen venyttävä liike sitten. Sittenhän perus pushdowni loppuu. Ja ne on kovassa kunnossa. Yritetään. Joo. Oot saa vielä jumppailuja? Joo, täällä mä oon nyt käynyt, että jos syksyllä taas alkaa raksaa hommat, niin sitten joo, ei jaksa enää. Vai kuvailen YouTubeen video. Otetaan nyt tässä kickbackissa, eli hyvillä rutistuksilla vaan
muutama sarja, ei koeteta mitään voimalla, mutta silleen, että mä syytän tästä. Otetaan tätä push downia nyt 2-3 settiä raskaasti, niin mä otan ehkä asalle nyt. Tuommoinen aika raskaaksi tuottaa, hyviä vanhoja vehkeitä. Nojaa tuon takapuoleen ja saa silleen niin kuin itsensä lukittua, niin ropaa läheltä. Siinä lähtee se ropaan tuki ja nojaa pois, niin tosi hyvä. Otetaan siinä sarja 2 vielä. Pari settiä tulee tuettuna. Otetaan vielä samalla painolla viimeinen. Tälleen, ettei tueta, niin jaksetaan vähän paremmin. Eli vähän niin kuin semmoinen mekaaninen kevennys. Kun tuo toistuu, niin mekaaninen. Täällä on hyvä dippiteline tehty itse. Joku viritellyt ja hitsailut tämmösen oikein kunnon jytkynä. Mä oon tehnyt timanttipunnerruksen yleensä. Yksi semmonen restpausasarja tähän loppuun, kun on tehty pari raskasta punnerusta, pari eristävää ojentajaa liikettä, niin viimeistellään niin kun ne työntävät ennen vipaareita timanttipunnerruksella tai dipillä kehon päällä. Tehdään niin monta kuin tulee siististi. Rutistelee, sitten 20 sekkaa lepoa niin monta kuin tulee. 2-3 kertaa jatketaan se. Tämä on 3 settiä yhteensä siinä yhdessä. Tehdään nyt tätä dippiä, tällä hyvän näköinen dippiteline. Eli ei koeteta ryskätä toistoja, vaan koitetaan puristella niitä. Ne putoo kolmasosa ne toistot. Eli tästä niin monta kuin tulee, 20 sekkaa lepoa. Kuvaat koko ajan sen suunnilleen mulla ei kello, jos mä lasken. Jos se rupeaa painaa, niin koitetaan pumpata niitä vähän, että koitetaan puristella niin paljon kuin pystyy. Olisiko nyt joku yksi? Tosi paljon parempi tälleen viimeistelyä, että rutistelee noin eikä niinku pumppaa pompotella niin. Pääsee hyvin rintäviin.
ihan sitten vipaaleita. Eli tommonen tosi yksinkertainen tuo työntöpenkin reeni. Mä vakoitan sitä progressioa, saa pystypunneruksia ja kaikkia. Sitten ojentaja eristetään tämmönen viimeistelyliike puristella, eli tuo dippikin on semmoinen liike ja kehonpainopunnarukset, jos se tekee semmoisella kuntotestityylillä, niin niitähän tekee montakin tää loppuunkin, mutta tuossa olisi ajatuksena, että venytetään oikeasti, rutistetaan ihan täysiä, niin tuntuu, että siitä lähtee puolet toistosta pois, mutta menee paremmin perille ja helpompi seurata sitä semmoista progressioa siinäkin ja saa se kehonpaino painaa, kun tää on viimeistelyliikkeenä eikä semmoisena voimaliikkeenä. Mut kannattaa kokeilla. Otetaan nyt vipareita taljassa. Otetaan tuossa taljassa vipareja. Mä lämmittelin ja otin yhden setin. No niin, on semmoisia. Helvetin hyvä, kun tolleen ottaa tätä negatiivista ja jarruttaa kunnolla. Että se kun se rupeaa painaa, niin kuin edellisellä videolla näytin, niin ei repää se, vaan puristaa se siihen, mihin se tulee. Niin tosi hyvä. Lämpön jälkeen 2 settiä siinä. Raskaita. Ja koitetaan tehdä niin siistejä sarjoja silleen, että se pari riittää. Otetaan vipareissa sitten ihan käppäreillä, niin katsotaan tehdäänkö pyramidia ylöspäin vai tehdäänkö rest-pausena niin kuin toistumäärää täyteen, että saadaan verta olkapäin. Otetaan nyt vipareissa käppäreillä niin noita pyramideja silleen, että tehdään 2-3 settiä, että ei niin kuin tehdä pudotusta isosta alas, vaan tehdään pienemmästä ylös nousuja. Eli koitetaan tehdä tämmönen 12-15 välille, kympeillä 12-15, 12-puolikkaalla, 12-15 sillä. Ja semmoinen 10-15 sekuntia vaan lepoa välissä. Eli tehdään niinku pyramidi ylös eikä pudotusta alas, niin saadaan pienempi paino painaa ja väsyy se olkapää paremmin. Tosi hyvää tekniikka kanssa. Säästää vähän sitä, että saadaan se kuorma piettynä niinku pienempänä ja olkapäälle paremmin. Mä teen ainakin näitä, tykkään tehdä paljon vipareissa. Eka setti on niinku tehdä 15 saakka tai loppuun saakka. Aloitteen kukaan avaamaan. Ei kuulukaan painaa. Huilaillaankin meidän 15 sekkaa se pudotus. Tarkoitus olisi, että se 15 menee sitten loppuun. Suhteutatte sen painon vaan itselle sopivaksi.
ihan nukassa, kun mä otin mun New Yorkerin vitosomaan. Sitten tää, jos tää menee silleen failureen ennen 15, niin sit otetaan osa tuosta tuolla loppuun. Huilataan ja sarjataan kaksi vielä, luultavasti kaksi settiä. Otetaan, sit kun on reeni tehty, niin tehdään silleen, että mä vähän näytän tätä salia läpi. Kerrotaan vähän noita salimuistoja ja tuloksia, mitä on tullut tehtyä. Tulee paremmin mieleen, kun käy laitteella läpi. Mutta täällä on aika hyvä tää laitekattaus, siihen näyttää vanha sali. Oikeastaan voi olla, että JVK:lla on yhtä lailla kattava, mutta ei Jyväskylässä muita semmosia niinku pieniä saleja, missä löytyy kaikki tarvittava näin hyvin joku valorinne mun mielestä. Näytetään reenin jälkeen, mä teen nuo sarjat. Sarjat vielä ei kuvata niitä, mutta näytetään sit vähän noita. Siinä oli nyt tuo jumppa. Käy vähän läpi tätä salia. Mitä täällä on? Täällä on uutta osaa, tänne on tullut tota jalkapuoli ainakin ihan omanaan tuonne toiselle puolelle. Kurkotaan sitä vähän ja katsotaan mitä täältä löytyy. Näytetään, ketkä Jyväskylässäkin voi olla porukkaa, ketkä täällä käynyt ikinä. Näytetään vähän, kannattaa tulla tutustua. Näytellään ympäriinsä, mutta tää on vähän tämmönen sekaisikin tää sali, mutta täällä on perus hyvät laitteet, kun lähtee katsomaan. Niin täällähän niinku, tää on tämmönen seläojennus vatsapenkki, mutta tässä on tämmönen vaakatason seläojennus. Sitten löytyy reversihyperi, mitä ei ainakaan Jyväskylän saleilla, en tiedä onko missään edes. JVK:lla voi olla, siellä en ole oikeastaan käynyt edes reenailin, mutta toi on hyvä laite niin alaselän kuntoutukseen ja vahvistukseen. Ja uusiahan tänne on tullut nyt, mikä silloin jo ollut, kun mä kävin, niin viparikoneen uusi. Tosi hyvä laite tommonen. Nuo on tuotu mun mielestä, kun tuo, oliko se tuo Steinerin koulu Kilpisen vieressä, siellä oli joku jumppatila, niin sieltä on tuotu näitä laitteita. Eli tännehän poimitaan ja suuri osa tänne on itse tehty. Nämä taljatkin on mun mielestä, niin kuin, jos se on itse tehty, mutta näihin on moneen tehty se, että pakka on vahvistettu. Ja tuolla ylätaljessakin joku 2,5 kilon pakka. Täällä on ollut sen verran vahvoja ukkoja aikana, että niitä on vahvistettu, että ne kestää. Ja vaijerit paukkunut vähän väliä, niin täällä on vähän jäykempää lenkkiä näissä kestää. Ja hyviä tämmöisiä vanhoja tämmöisiä pakkakoneita löytyy ja kahvakuulot. Käsipainot on uusittu. Tuolla on vielä alalla. Taso ollaan 7,2 käsipainot. Myös kun kaverin kanssa punnittiin nuo kaikki, niin ne oli vielä väärin punnittu kaikki. Ja levyissäkin oli heitto, että 20 levy saattaa olla 22 kiloa. Et sen takia nuo välillä painaa nuo penkit ja nuo ei ole mitään virallisia levyjä. Tuolla voimannostopuolella on niin kuin viralliset levyt, mutta nämä ei ole mitään virallisia levyjä täällä. Mutta täältä löytyy erilaisia kahvoja. Hyviä kahvoja löytyy uusia. Nämä on suuri osa itse tehtyjä toimivia. Tuo T-Soutu on varmaan paras, mitä on tehnyt. Tosi hyvää tämmöinen, niin kuin itse tehty, mutta ei paina rintaa ja voi raskaasti tehdä. Tuo kestää ison kuorma ja on raskas laite. Tosi hyvää vähän. Täällä on parhaat niin kuin kyykkytulokset, itsekin kyykännyt. Mä oon 200 osin, kun mä oon 1 tai 12 kyykännyt niin kuin vyön kanssa parhaillaan. Joskus on isommallakin kyykännyt siteitten kanssa. Semmoisia voimannostokyykkyjä, mutta sitten kun puhutaan semmoista kehonrakennusta, niin sanotusta bodykyykystä, painonnostokyykystä, että mennään pystyssä pohjaa saakka ja stopaataan, niin ne painothan on puonut luonnollisesti hirveästi hakissa ja kyykyssä ja prässissä, mutta silleen kun pukataan niin kuin persettaakse lantiosarannalla isolla, niin silloin on liikkunut hyvä paino nuorena ja massahan tuo hyvin voimaa noihin voimaliikkeisiin, mutta reenityyli on ihan erilainen nykyään.
Olat oli ihan hyvää, tähän viriteltiin silloin. Tää pakka näyttää isolta, mutta tuo ei hirveän painava. Niin tapeilla levyjä tuohon välillä aina. Kävin vuorotellen milloin kellekin, että vaijeri poikki joku perkeikolla selällä. Ne oli hauskoja. Täällä on vehty leukaenkat. En ole kisoissa vetänyt, mutta 7-5 on vetänyt ainakin ykkösen, paljon painavempana kuin nyt. Ja sen jälkeenhän mä oon parhaan tuloksen tehnyt 10-60 myötäotteella, että se on huomattavasti parempi tulos. Nyt vein vielä kasiin ton niskanmenon jälkeen, että alkaa olemaan lähellä sitä, mutta ei vielä siinä. Ja, täällä on painonnosto, voimannosto. Tässä on uusi koukistusojennuslaite. Tää on semmonen, täytyy sanoa, että maailman raskain koukistuslaite. Joku 15 kiloa laittaa painoa, niin riittää, kun tää on suora levy. Täällä oli ennen tämmönen vielä vanhempi semmonen, missä sä pystyit ojennuksenkin tekemään, niin kuin tässäkin, että sä menet makuulle ja ojennut. Niin vitsi, miten venytti, ja hyvä laite oli. Backdeckki on itse tehty, kovaa. Kattokaa. Ei oo arsenaalin laite tää. Se on tullut varmaan sen työ- ja metallin verran maksaa, mutta hyvä laite, voi tehdä taka-alkapäitä ja ei muuten ole hajoillut. Tää on varmaan 30 vuotta vanha vehe ja hyvin toimii. Kuminauhoja löytyy paino, tuommoista liiviä. Pöytä löytyy paljon valmiina, lisää painopyötejä. Painonnostajahan tällä on enemmän ja tällä on ihan SM-tasollakin. Kansainvälisesti vissiin ihan hyvin osaperäinen, niistä en silleen tiedä. Täällä on hyvät puitteet painonnosto ja voimannosto ollut ja räkkejä ihan virallisia, joku tuo yksi tossa, mutta ennen kuin mä kävin, niin tässä oli kyykkyteline ja tässä oli. Nyt täällä ei ole kuin yksi kyykkyteline enää tossa. Tätä on raivattu, niin kun täällä vissiin vähemmän käy sit semmoista niin kuin voimannosto ja podausreenaa ja nykyään, että painonnostotilaa tehty enemmän. Mutta täältä löytyy ihan safety baarit ja tällä tangolla on tehty enkkakyykyt nuorempana. Olen tehnyt siinä hyvillä kuormilla. En muista tarkkaan painoja, mutta tällä löytyy niin kuin naisten painonnostotankoa, löytyy näitä 10-15 tankoja. Et voi naiset ja aloittelijat harjoitella ja lapsetkin vaikka harjoitella sitä ja opastetaan. Tänne on näköjään salkutkin tullut tuonne kulmaan. Mutta täällä on nyt se, että ennenhän täällä ei ollut ilmanvaihtoa, vaan ikkunat teljettiin kiinni ja ruuvattiin kesällä. Täällä oli ihan vitun kuuma. Nyt täällä on ilmalämpöpumppu. Tosi hyvä ilma, eikö on nyt? Että tulee hiki, mutta hyvä reenata. Täällä on nämä viralliset levyt. Täällä on 50-kymppisiäkin levyjä tosi paljon. Että prässiinkin lätkiin, niin täällä saat kyllä se ison painon vahvallekin jätkälle prässiä. Nuo prässit kestää. Ei ole semmosia, että tarvii perää. Tällä tuli kyykättyä nuorempana paljon. Tulee hyvää keskiropaan tuki. Tällä mä oon kyykännyt kans yli 2 saalla hyviä sarjoja, jos nuorempana. Hyvää tankoa. Tässä on niinku painonnostopuoli. Täällä näkyy jo 2 ilmalämpöpumppua nykyään. Hyvä tila. Aika saman näköinen tanko silloin vielä. Milloinhan mä oon käynyt? Joskus 6 vuotta sitten varmaan viimeksi niinku aktiivisesti täällä. Yläasteiästä tuli varmaan se 10 vuotta käytyä tässä. Sitten vaihdettiin koukoon tai vaihoin. Hyvät vehkeet. Tänne on tullut jalkapuoli erikseen. Käydään kurkkaa sitä. Siellä on nuo jalkalaitteet. Vielä samat vanhat. Täällä on nämä Davidin tämmöiset vanhat laitteet. Tässä on niinku paras ojennuslaite, mitä on ikinä tehnyt. David 200 tää. Ojennus ja koukistus. Tää istuinkin on niin saatana hyvä. Se jotenkin se voimakäyrä menee siinä, että se revii polvitaipeessa. Ja tossa on 200 kiloon pakka. En ole nähnyt vielä jätkää, kuka tekee sillä painolla. Me koitettiin kyllä nuorempana Anssin kanssa varsinkin, että me vettiin tässähän saa turvavyön kiinni. Jos niin rupeaa oikein kovaa kyytiä ajaa, niin ton räppää kiinni ja kahvoista repii silleen, että kahvat vääntyy. Niin kyllä me ainakin koitettiin, mutta en muista, että itse olisinko jollain 7-80 tehnyt muutama. Eihän siinä ole mitään järkeä, mutta nuorena piti koittaa. 200 pakkaa siinä, mutta parhaat ojennus ja koukistus, mitä löytyy. Pohjan laite on kanssa Davidin laite. Tää on tämmöstä vanhaa linjaa, mikä on David 17. Paras istuen tehtävä pohjan laite, mitä on tehty. Sitten solulaite on vanha. Nää hakki on perässä. Tässä mä oon tehnyt 275.
polvisiteiden kanssa, kunnon runtosuja, semmosia ei hirveä syviä, niin hyvän sarjan tehnyt, mutta nyt on paras sarja tällä hetkellä 240 PTVllä tehnyt, 8 vai 10 tein silloin, plus kelkka. Monihan laskee hakkiin kelkan paino, mutta se on ihan epäolennainen, koska ne kelkat vaihtelee ja hakit vaihtelee. Varsinkin jotkut koljatin hakit ja nämä arsenaalihakit, mitä on nykyään, niin ne on ihan sairaan kevyitä. HC10 hakki on suht raskas vielä, mikä PTV kyllä. Tämä on norma, niin tämä on vielä raskaampi hakki kuin siinä 10-08 keskustassa. Siinä on mulla nyt ollut viimeksi oli 185 kiloa levyinä. Tein 15 oliko. Ja painaa ihan vituusti. Mutta tämä on vielä raskaampi. Nyt monesti just mietitty sitä kaverin kanssa, miten on ollut niin vahva jotenkin, ja miten on uskaltanut tehdä niin hullulla riuhtoja repien nuorena. On ollut nivelet ihan peräistä. Nyt kun lähtisi tekemään, niin se olisi saman tien semmoinen jossain paukastas. Ehkä se on siitä, että on niin nykyään aika kuivassa kunnossa ja sitä massaa, ei lihasmassaa, mutta läskiä ja nestepaskaa on 3-40 kiloa vähemmän, niin ehkä kannan paikkaa. Rassi on hyvä, tästä on hyvä muisto. Sarana tuolla, näytäpäs. Tein en muista oliko Anssi varmistamassa siinä, voi kertoa jos katsoo, mutta 400 oli painoa, lähdin tekemään, tää oli tullut, tää ei ollut kiristetty saranaa, työnsi suorille jaloille, niin se nousi tuolta. Polvet nitkahti ja kelkka alas, nivelsiteet pamahti tuolta paskaksi. En saanut sitä ylös, kun en pystynyt työntämään enää toisella jalalla. Onneksi oli porukkaa, kun tuli repiin levyjä pois. Sen jälkeen tähän tehtiin stoppari tämmönen, että tämän sait sinne jää alle. Mutta se oli vaarallinen, kato, kun mä työnsin sen kelkasta. Tää vapautuu itsestään, tää lukitsin tästä. Niin se saman tien se sarana nitkahti, niin mä vaan tajun sun vittu tämän päällä tää kelkka. Silleen kävi. Siitä selvittiin hengissä. Mutta tää on hakkiprassi. Saat rässin käännettyä, joka on se hyvä laite. 50 limppuja täällä. Nyt on vähän riskimäki. Siinä on Dexa-skanni. En minä tiedä, mikä on sitä ihan vaaka. Jalekaan, jos ei pääse ulos, niin voi mennä oveen läpi. Tää on hyvä tää kippi. Tässä voi mennä, kun tää alas leipää. Anu jää jumiin tähän, kun se meni. Salilla käänneiden kuvia. Kisoista ja on niin vanhaa ikäluokkaa, että en edes tiedä näitä. Täällä on ollut salikisoja pietty tässä ja yläkerrassa pitkä aikaa. Paljon porukkaa kisaan. Kuvaaksä? Hei, nyt sattui hyvin, kun tultiin reenaa tähän, niin täällä on pari semmoista konkaria, mitkä on ollut hurjia ja vahvoja nuorena, niin voi kertoa salitarinoita. Mun nythän ne on siis entistä vahvempia, mutta siinä on Kalliomaa, Hanski ja Kaikkosen Retse, mitkä on. Joo. Varmaan ketkä valorinteillä on käynyt, niin on tietää ukot. Kyllä nyt tuo kaveri ainakin tuntee tuo Hanski. Rauta liikkunut hyvin, joo, vieläkin kyllä. Jumppailee. Joo. Kyllä, tässä on vuodesta 72. Painon nostolla tuli aloitettua ja sitten on tullut harrastettu kaikki mahdolliset, mitkä kuuluu voimaan. Kehorakennusta ja sitten ihan voimannostoa. Mikä sulla oli se niinku paras tavallaan ja vahvin kunto silloin, missä sä näit? Niin, no joo, tietyllä tavalla. Kyllähän tuolla penkit tuli jossain 2-20 ja maastavyöt 300, 2,5 yli 10. Leuvaveossa sä olit kovaa siinä. No joo, silloin aikoina jo on mulla pari niin kuin yleisen Suomen mestaruut jo 80-luvulta, että 86 aloitin. Kävin 3 vuotena, että olihan mulla silloin Euroopan ennätys joskus 87, tein 92,5 kiloa. Että säkin painoit silloin paljon. No semmoinen 108 kiloa painoa silloin nuorempana, kun nythän ajan aika kuivat nahat jäljellä, mutta nyt, joo, ei, että olen tässä silleen vielä käynyt, kato kisoissa, mutta nyt en lähde. Mutta sä leukkoja käynyt vetää? On joo, mutta huomenna, jos kato SM-kisat, mä en lähde, mä lähden tuonne pohjoisiin, niin mä jätän väliin. Käyt sä kalassa vielä paljon? Joo, kyllä mä käyn, niin mä nyt jätin väliin ihan tarkoituksena, että mä en lähde tuonne Salossa, niin mä lähden ajelemaan pohjoiseen. Kyllähän mulla on vielä parissa sarjassa siellä Suomen ennätykset. Tuntuu tuossa alle 100 kiloissa yli 60-vuotiaana, 5-70 kiloa vielä tässä muutama vuosi sitten. Mitäs sulla nyt on ikä?
No nyt mä täytin, 68 on menossa jo, että kyllä tässä kohta rupeaa jo juniori-ikä ole ohi. No, ei tässä se kummempaa. Eikä sun velikin, Ekikin, oli vahva punnero? Oh, joo, no se otti penkistä 2.40. Et se oli niinku penkissä kovempia, joo. Salit leuvoissa kovempia. Niin joo, kyllä joo. Oliko veljesten kilpailua nuorempana? No joo, tietysti. Yhdessähän me täällä aloitettu ja muut, että on veivattu. Että niin. Siinä se on aika kulunut. Mutta täällä on käynyt kuitenkin edelleen. On joo. Itsellähän se jää silloin pois vähän. Täällä oli niitä sisäilmaongelmia, mutta nyt on tuolla tuo ilmalämpöpumppu, niin mä käyn välillä. Auttaa hyvin. Ihan erilainen, mutta samat vanhat vehkeet, niin helekkari hyvät tehdä. No perusvehkeet, ne kestää käyttää. Niin ja ei nuo nykyvehkeet, tuntuu, että heti on polvet kipeänä kuin raskaan tekee. Joo, kyllä joo. Vaivat alkanut, kun vaihtanut noihin uusiin laitteisiin. Ei se voi, olisiko se siitäkin? En tiedä. Nivelet paukkuu. Rupeaa roppaa antaa periksi. Se on kilo. Tuossa jäs rupeaa jo roppaa antaa periksi. Eikö sitä sanota, että 30 jälkeen rupeaa jo sattumaan? Joo, näin jo. Silloin oli, no niin se on varmaan sullakin ja teillä ollut, että alle 30-vuotiaana niin tuntui, että nivelet oli ihan terästä, niin silloin kesti repiä. Silloin revitti raa. Se oli vähän hullu hommaa. Niin, että ehkä sinä joo. Intoko älykkyyttä tässä touhussa. Niin se varmaan oli. Enemmän silloin vähän, että ehkä se ohjelmointikin oli pikkusen niin. Semmoista. Mites? Mutuumenetelmällä. Niin täysiä. Ja mahdollisimman niin, isolla. Joo, joo, täysillä vaan joo. Kukaan lämmittelee. Ei siinä niin. Mitään niveliä mietitty. Siinä nykyäänhan niin tulee nopea. Ja siitähän se oli, kun itsekin tuli tänne junnuna, kun katsoi, että vahvat ukot repii rautaa täysiä. Niin, niin pitipä sitä mukaan. Niin piti heti. Koittaa nostaa isoja kanssa. Eihän sillä ollut mitään tekemistä sen kanssa, meneekö se perille vaan. Ei, joo. Nostaa. Hyvin väännetty, joo. Nivelet kipeät. Miten Hanskilla? Sulla oli sitä nyrkkeily tuosta. Sä sanoit nyt sen Uusiviran Taren kanssa. Niin. Joo, mä kävin täällä mun velipoikien, Vileni Jere ja Laren kanssa. Kävin jo Vaatossa, mutta meidän kokoisena täällä ja pyörimässä jaloissa. Ja. Sillä ja no täällähän mä tapasin itse asiassa sitten tämän Uusiviran Tarenkin, että olisin mä ollut 11 vanha vuonna 76 ja mentiin Taren kanssa tuonne pukuhuoneeseen juttelee ja se sitten sanoi, että tiistaisin ja torstaisin on B-salilla sitten Väinönkadulla, niin tuota nyrkkelyreenit, että tervetuloa sinne ja siellä sitten opeteltiin ensin sitä hyppynarua ja sitten tuli nämä muut hommat siihen, mutta me joo. Oltiin naapureitakin, oltiin määrämässä, asuit siinä meidän vieressä ja me asuttiin samoilla rivaareillakin siinä isän kanssa. Tytön luokkakaverihan sä olet. No rinnakkais luokalla oli sun joo. Tytön kanssa. Joo. Mutta ketäs täällä muita semmosia niin kävi nuorempana? Täällä just puhuttiin, että savolaisen Jykähän oli vahva joo. Uppo. Jykä ja Saarisen Jykä ja kaikki niitä on. Eikö Hokkasen Jussi käynyt? No Jussikin kävi täällä, joo. Niin Keski-Suomen tavallaan ne kovimmat semmoset podarit ja voimat. Joo, kyllä. JVK:lla oli jotakin sitten no joo, kovia kanssa. Ja olihan niillä tosi hyviä voimannostajia. Joo. Oli. Onko täältä niinku kansainvälisiä lähtenyt teidän ikäluokasta? En sitten mä niinku usko, että en oikein mielellä tai osaa sanoa, että no Halttunenhan nyt oli kuitenkin joskus voimannostossa ollut. Eikö se tyttö kävi se? Se on jokea. No joo, mutta ei sekään kansainvälisiä. Niin. Joo, mutta tuota, niin onhan niitä tietysti, ei muista kato kaikkea. Niin. Ketään kaikkea, niin paljon on käynyt väkeitä, että mäkin olen sen 50 vuotta käynyt. No ensi vuonna tulee 50 vuotta. Niin porukka laittunut. On tässä joku toinenkin käynyt kuin minä. Muutamat viparit tehty. Niin. Jutut tuntuu välillä, kun tulee takaisin, ei vaikka, niin, että viitsit ne pyörähtää. Ne on tullut takaisin vaan enemmän sinne nuorempaan päähän, kun muisti rupeaa pettää. Niin. Paljon liittyy alapäähän jutut. Ja ympyrä sulkeutuu niin sanotusti. Joo, ja rauhat on lisääntynyt huomattavasti sun nuorempi. Tuloksetkin on parantunut vanhempi huomattavasti. Niin se on aina. Tulee puheeksi. Se on aina just puhuttu siitä, että kun puhuu, että teet joku tuloksen ja sitten joku katsoo. Monta sä teet? Sen verran, että podarikamera. Anu, vaikka niin, kameraa, mulla loppui tuosta pikkukamerasta akkuksi. Siinä ei ole virtaa niin joo. Paljon. Niin laitettiin leventävä linssi, näkyy hartiat isompana. Niin. Mutta tota, täällä on ollut hyviä tuloksia, just sitä puhuttiin, että nehän muuttuu ajan myötä aina. Et kun täällä oli se, että kun teit nuorenakin jonkun tuloksen, niin sitten joku vanhempi ukko tuli ja sanoi, että joo, et mä tein samalla mut enemmän toistoja tästä. Et mä olin samassa kunnossa, mutta 20 kiloa painavempi nuorena ja se oli aina hyvä. Et tuntuu, että sit aina jäi semmoinen olo, kun tuntuu, että oot vahvassa tai hyvässä kunnossa, että ei vittu, niin, et aina on joku hirveästi vahvempi. Mut onks niitä aina pääs maan pinnalle. Niin, mut hyviä rautoja. Ketä teillä tulee mieleen semmosia, ketkä on ollut niinku ihan älyttömän voimakkaita täällä? Oliko, no, eikös
No kyllähän ainakin Halttusen Reijo oli ainakin. Niin, voiman niin, kyllä se kuitenkin yli 900 teki, että vahva kaveri. Mites noista bodypuolen ukoista, niin oliko, eikös tuo Saarisen Jykähän oli ainakin vahva? No joo, yleisittäin oli vähän se tyyli treenata vähän niinku rauhalla. Niin. Mut sitähän se, mut silleenhän ne yleensä on tullut semmoset jässikät, että kun nykyäänhän se on vähän semmoista tuntumapodailua monesti tuntuu, joo. Että nykyään että kyllähän näillä saleilla revittiin sitä rautaa, ei se välttämättä ollut aina tekniikalla, mutta kyllähän ne oli semmosia vahvan näköisiä ukkoja sitten. No pitkät ihan niin paljon käynyt, niitä välttämättä muista, mitä on kaikkea noita podareitakin, mutta samalla sen Jykäkin reenas. Ja mäkin aloitin jo joskus, mitenhän mä aloitin, mun 15 vai oliko sitäkään, niin mä aloitin kypärätellä, kun Tare vielä asuu samassa talossa. Joo. Siitä mä sieltä näkin lähin. Tänne mä tulin kanssa 72 tuntia. Joo. Silloin alkoi mun reeni täällä. Siitä lähti jo tullut käytyä. Mitä se Haataisen Keke puhuu niin, että niin Tarekin otti osaa välillä noihin silloin nuorena painostukisoihin? Joo. Eikö se Uusiviran Tarehan oli ihan nyrkkeilyssä? Se oli maailman huippuja. Niin, että se oli jo Euroopan mestari. Joo. Sitten kaksi MM-hopeeta ja sitten se oli WPA-ammattinyrkkeilylistoilla niin maailmanmestari kolmas haastaja. Oliko työ sparrailitte sen kanssa sitten? No ei myö sillä lailla sparrailtu. Kerran Rapulassa perkele, niin sitten tuonnepana ne otettiin. Niin soiko omissa? Mä et eiköhän se nyt tällä erää riitä, vittu paljon jysääri muutenkin. Niin. Ei se kestänyt paljon paukkuja. Mä että otetaan toisen kerran lisää. Vittu. Joo. Mutta joo, kyllä siellä sparrailtiin ja matsattiin ja kilpailtiin. Ja se on, kyllä se oli sitä aikaa, kun nyrkkeily vielä kukoisti täällä Jyväskylässäkin. Että meilläkin oli oikein tämmöiset rankkaukset, salikisat, jotka lähtee mihinkin sarjaan. Ja vittu, nyt ei poikia kyllä käy graniitissa, mutta kun ei ole unestakaan sitten kilpailuhommia. Ei ole semmoista tavallaan superlahjakkuuksia. Niin. Mulla on täällä käynyt silleen paljon reinaamassa, mitkä on niinku harrastanut toista lajia, että ne käy niinku voimaa. Niin. Onko semmoisia niinku kunnon podareita tai voimailijoita enää niinkään Keski-Suomessa? Eikö tämä kuitenkin ollut vähän silloin tein? Sanotaan, että vielä 90-luvun, 2000-luvun niin, että kyllä se silleen on muuttunut, että kyllähän Jyväskylässä enää niin paljon ole sitä. Sanotaan, että Jyväskylässäkin on rupeaa niitä saleja aika paljon, että sitä ei tiedä enää, kun tässä jostain palaukosta lähtee kaveri, niin tiedä yhtään mitään. Niin, se on mennyt vähän semmoiseksi kuntoilupuolelle. Niin, ja sitten kun et sä tiedä enää nykyään, että kun niitä saleja on muuallakin niin paljon, että ei niitä enää. Mä muistan nuorempana, kun menin johonkin, kävi baareissakin vaikka, niin siellä baarin ovella oli semmoinen hirveitä sikaniskoja. Ja niin kuin tuntui, että joka paikassa oli niin kuin hirveän kokoisia ukkoja. Menit muutenkin tiskille, niin tiskin päässä oli paljon kovempia. Ainakin puheissa. Ei, mutta siis oli niin kuin riskejä ukkoja paljon, just että portorihommahan ne teki ja podaalipäivät. Niin tietysti, joo. Tuntuu, että ei ole paljon enää niin kuin Keski-Suomessa, että se on ehkä siirtynyt muihin kaupunkeihin nykyään. Joo, ja onko se sitten, että vähän on päästy niistä podareista, mutta ovella eroonkin vähän. niin voi olla, olla sitäkin ehkä, että ennenhän se oli ihan vähän niin kuin suositus, kuka heittää. Oli se sekin, niin, että ei ollut kuka koulutus. Kuka heittää pisimmälle. niin asiakasta. niin. niin. Joku reiku aikaankin. joo, niin joo. Joo, no niin. Semmosta tää on. Käenpaksuudella niin kuin otettiin. Siinä oli vähän muistelmia salitarinoita. Kiitos ukoille. Paljon kyllä muutakin kerrottaa, mutta ei vaan tähän tietoa muista kaikkea. Niin, ei äkkiä tuli suoraan. Loput on sensuroitu. Ja äkkiä unohtaakin, mitä voi tulla kuuntelemaan. Otetaan sitten tuossa saliin pikkujoulu, että mäkin otan kortin tuohon, niin sitten muistellaan siellä. Onko täällä pietty vielä pikkujouluja? No joo, välillä, mutta nythän ei ole tuon koronan takia pietty minkäänlaisia. No ei ne liian lähekkään kukaan mene. No eihän tiedä sä, ettehän kukaan pyri syliin, eihän. Varmaan pystyy kaukaa puhumaan. Mut tää on ainoita saleja, missä on pikkujoulut. Et täällä kun on pikkujoulut, niin se ei oo mikään, et syö on munkki, vaan sinne tuotiin aina jäykkä pooli ja sitten kilpailuun. Oli ihan syötävätkin ainakin, kun niin, oli ihan hyvä syötävät. Mut eikö oo varmaan ainoita niinku seuroja Keski-Suomessa, mikä on velaton. Joo, kyllä. Talo on seura oma. Niin, hyvin menee. Joo, sillä lailla, että on. Hyvä.
Kiitos ukoille, kun tuli tuohon. Ja hyvin sattu salille. Just puhuin tuossa, kun tultiin, että olisipa semmosia niinku tuttuja. Joo, mutta... tuo kaveri, kun saa puhua. Ei, mutta sä tiedät enemmän valorinteen historiasta. Joo, tiiä, mutta se justiin tälle, kun pitäisi tiivistää, niin se rupeaa niin olemaan. Joo. Säkin oot käynyt, kun mäkin niin. Mietin, että kyllähän itselläkin noita jumppavuosia se parisekytää. Mäkin niin. 13-vuotiaana aloitin, sä oot silloin ollut tässä. Joo, mä oon ollut. Sivusilmällähän me kurkittiin aina, että kun vahvemmat ukot nosti isoja rautoja, niin sitten koitettiin päästä rinnalle joskus. Mutta sitten myökin aina ihmiset, että miten on hanat ukot, ei saa mitään aikaa. Nyt on varmaan ihan sama tilanne, että nyt on ukko yhtään enempää, sitten edes voisi tietää tuosta, että pääsisi tekemään. Otetaan vannankodissa vielä keskitettyä hauviskääntöä. Joo. Käsipaino mukana aina. Joo, kyllä. Mutta kiitos teille. Joo, ei muuta kuin lähde jumpalle, niin en häiritse enempää. Hyvä, moikka. Joo, no niin, viikonloppuja. Jes, moikka. Joo, mä sanon Ekillekin, kun näkee. Hyvä. Siinä oli nuo. Nuo kivoja ukkoja, tuo Hanski asuu. Oliko vaan nyrkkeilleen nuorempana, asuu siinä meidän naapurissa Mäyrämässä. Hyvä ukko semmonen. Ollut nuorempana aina itteen kohtaa kiva äijä. Kaikko se retsehali ja Eki, ne on semmosia hurjia vahvoja ollut täällä aikanaan silloin valorinteillä ja Keski-Suomessa kyllä varmaan kaikki nekin tietää silloin, ketkä on tohon aikaan voimailu. Mutta täältä, niin kuin Nuukki sanoo tuo retse, että täältä on lähtenyt aikanaan ollut Keski-Suomi ja Jyväskylä semmonen niin kehorakentaja ja voimailija semmonen tavallaan pääkaupunki siihen hommaan, kun se on ollut se buumi isompi ehkä joskus 2-30 vuotta sitten, mutta nythän se on siirtynyt enemmän tuonne jonnekin Tampereelle pääkaupunkiseudulle ehkä, mutta hyviä ukkoja ja hyvät muistot tästä ja täällä on tullut tosiaan meitsireenit aloitettua ja kivaa hommaa. Aion kyllä ottaa kortin tuohon, kun tuo ilmalämpöpumppu on ja tullaan uudestaan. Siinä oli vähän muisteluja, mistä meitsireenit on alkanut. Siinä oli vähän reeniä ja hyviä juttuja salikonkareilta ja toivottavasti tykkäsitte tämmöistä erilaista videosta ja heittäkäähän peukkuja ja kommenttia, jos olette käynyt valorinteellä, kommentoikaa. Muistakaa tilata tuo kanava ja oikein mukavaa viikonloppua ja semmoista. Ensi kertaa, moi moi!